Terve. Lähin pienelle ajelulle. Ollaan siis, jos viimeisimmän edellisen videon katsojat huomaa, niin samassa paikassa kuin silloinkin. Ja ajattelin, että teen tämmöisen päivän hyvän työn. Lähden vähän kiertelemään tänne pyörällä ja keräämään pois näitä kaikkia, mitä nämä idiotit levittää tänne ympäri mettä eikä viitti viedä pois. Sitten voidaan tuossa reitin varrella poiketa tuolla harjun toisella puolella. Siellä viikonloppuna törmäsin taas sitten niin kuin vielä idioottimaisempaan toimintaan, mutta palataan siihen, kun päästään sinne puolelle. Jollain vissi on ollut ampumarata täällä. Myös tää nuotio, mikä löytyi jo viime kerralla. Tän nyt voisi potkia tästä vähän niinku sivummalle sillä ajatuksella, että se ei siinä nyt hirveesti niinku houkuttaisi ketään muuta toimimaan samalla tavalla. Eihän tää nyt siis kaikkein vaarallisin paikka oo, mutta kun muutaman 100 metrin päästä löytyisi ihan virallinenkin tulipaikka, niin hittoko se pitää täällä keskellä mettää sitten polttaa. Noin, olkoot siinä. Ja matka jatkuu. Tämä on nyt sitä aluetta, missä taannoin kuvasin sen. Niin jos metsään haluat mennä nyt videon, missä kertoi kyllä kans ihan niin kuin kiitettävä määrä roskia. Tämä on tätä aluetta, missä mopoilijat käy aika usein ajelemassa. Täällä on tämmöisiä kivoja polkuja, hyppyreitä, kaikkea tämmöistä näin. Pantillisten tölkkien liiskaaminen mettä on kyllä semmoinen asia, mitä niin kuin ymmärtää vielä vähemmän kuin normaalia roskaamista. Ja ilmeisesti nuorisolle nuuskakin maistuu nykyään. Aiemmin täältä ei ole mitään rasioita löytynyt, mutta nyt oli 2 tyhjää kiekkoa tuolla ainakin. Terveet elämäntavat metsässä! Just sillä lailla. Miten tommonen voi päätyä tänne? Ehkäpä talutan alas. Nyt ollaan sillä paikalla, mistä alussa mainitsin, ja näkyy täällä on siis tällainen. Sieltä löytyy vedenkeitintä, henkilövaakaa, jonkinlaisen muovilaatikon kansi ja tulostin. Ja nyt jos joku on oikein fiksu, niin voisi kertoa minulle, että millä logiikalla nämä on niin kuin ollut helpompi ja vaivattomampi tuoda tänne kuin viedä johonkin kodinkoneen liikkeeseen. Ei mene minun järkeen niin kuin millään. Meidän näitä nyt tästä niin kuin kyytiin saa, mutta ehkä me joku kerta tulen ja nappaan nämä ja vien vaikka Giganttiin, mainoksia Gigantille, terveisiä, mainoksia kaikkea. Tai jonnekin muualle, mutta siis ei, niiden paikka ei ole täällä. Kun ne vois ilmaiseksi ja samalla vaivalla viedä ihan oikeaankin paikkaan. Ja kaljakin on maistunut. Leiripaikka täälläkin ollut. Alkaa näyttää siltä, että mun kassi on kohta niin täynnä, että on pakko lähteä takaisin päin ja tullaan joku toinen kerta vielä uudestaan tänne. Uskin tätä tekeminen loppuu. Toki täällä on tämäkin bonus vielä. Tänne voisi melkein muuttaa asumaan. Ois sohvat, löytyisi tulostimet, vedenkeitin on ja vähän ruoanjämiäkin, jos satun jälkeen olemaan. Vielä lunta. Ei muuta kuin kotiin ja sukset hakemaan.
semmonen saalis tällä kertaa. Paljon jäi vielä töitä tehtäväksi, sanotaanko näin. Mut palataan siestä vaikka seuraavalla kerralla. Ja ihmiset, pistäkää roskat sinne mihin ne kuuluu, ei luontoon.